Tää hauska. Suomessa biisit ei toimi välttämättä. Jenkeissä toimii ihan mikä biisi vaan. Oikeesti. Muistatteko Scatman John? Woo! Kuinka meni muistaa? Aivan sairas biisi. Sitten kaikki on se, joo, tää on hyvä. Joo. Joo. I'm a Scatman. No hyvä. Hyvä, että oot Scatman. Miettikää, miten Scatman on mennyt tilaa johonkin ravintolaan pihviin. I'm a Scatman. Tai sit kaikki muistaa, tulee tämmöisiä hittibiisejä aina. Suomessa ei tuu. Kuinka moni muistatte, että hittibiisi olisi tullut joskus sitten? Viime kesänä. Ei tullut. Huomaat, ei tullut. Edellisenä kesänä ei tullut. Ei tullut kesäbiisiä. Sitä edeltävänä tuli. Muistako? Joo, muistatte mitä tämä meni? Ärsyttävä kesäbiisi soi koko ajan. Tiedätkö, kun metrimaket päättää radiossa, että tätä soitetaan nyt koko ajan. No sulla meni 3 kesää liian nopeasti. Siitä pari vuotta eteenpäin, niin... On vielä kesä jäljellä, vielä tulee kauniita päivää. Joo, just se. Joo, hyvä, että muistit sen. Nyt se soi mulla saatana 4 viikkoa päässä. Kiitos! Mutta se biisi, mistä puhun, ärsyttävä kesäbiisi, minkä kaikki muistaa, niin se oli tää. Tyytöt tykkää pojista ja pojat tykkää tyytöstä ja pikkosen on ärsyttävä biisi. Ihan sama mikä radiokanava soi koko ajan silleen. Tyytöt tykkää no voi vit. No hyvä juttu. Seuraavaksi kesän hittibiisi, no voi heille. Se tulee oikein kuka maalissa, minkä takia kuka maalissa, en tiedä, tulee Brandon tulee kentälle, hyvä juttu, Kyllä, sienet ovat tärkeitä ihmiselle. Siitä ei pääse mihinkään. Minäkin olen ollut täällä metsässä jo aika kauan. Katsopas Tatti ja Vahvero vierekkäin. Mikä oiva pariskunta. Шла та курья горошня драра, гуща туди драра, гуща вода горошня драра, гуща бакато горошня драра. Радио Спутника. Mistä sä sait ensimmäiseksi ton idean, että miehet on se sun juttu? No siis, tiedätkö, mä olin silleen niin kuin ihan loppu siihen, että niin koko ajan haastatellaan. Ja sit mä... Mikä radiokanava toi on? Mun täytyy rakastaa nää elämät roskiin. Ihan oikeesti. Koko Suomi meni ihan sekaisin. Lauri, joo. Se on ihan hyvä silleen. Rikkatukata karukata roski. Miehet eturivissä silleen. Rikkatukata. Ihan ok, pysyis nyt paikoillaan. Silmät menee silleen. Ding ding. Kaikki naiset meni ihan sekaisin. Musta tuntuu, että se katto mua. Katso.